palautus. Tää on just minun makuninkaan musiikkia. Radio Kurin palautus. Kyllä minä tykkään kovasti tätä radiota kuunnella. Ja Radio Kurin palautus. kyllä minä tykkään tästä musiikista. Se on jotenkin sellaista rentouttaa. Minusta tuntuu, että se lisää ihan työtehoakin. Radio Kurin palautus. Hyvä radioon. Hyvä radioon. Radio Kurin palautus. Esimerkiksi, nythän te olette alkanut soittaa Mirel Mathieuta. Ihan hyvä musiikki soitatte. Kiva on toi hyvä valikoima niitä on. Ja Muualta tulee niin epämieluisaa kuunneltavaa, että... No kyllähän, hyvähän sieltähän tulee todella hyvää musiikkia, ei ole mitään moittimista. Kyllä nämä kansainväliset kaikki huipputähdet, niin kuin Appat ja muut. kyllä mä oon kaikki ne suosikkini kyllä kuullut ja että oikein kiva hyvää musiikkia. Niin mä käyn tuolla karaokessa laulamassa ja kiva muistuttaa vähän mieleen, miten mikäkin kappale menee. Kuule, erittäin hyvä radio teillä siellä on. Ja soi meillä aamusta iltaan. Todella hienoja kipaleita tulee sieltä. Kyllä teillä on muuten hyvä radio, siis se on hyvä. On oikein tosiaan semmoinen fani ja kaikille toisillekin sitä mainosta. Et ihan olen kyllä koukkuja teidän ohjelmaan, että melkein yötä päivää kuunnellut tässä. Radio Kurin palautus. Helvetin hyvä asema.